Hei, olen Minna Harju ja olen Seita-säätiöllä kahvila vastaavana. Meillä on kaksi kahviota, Andreas täällä kunnanvirastolla ja Helmi tuolla terveyskeskuksessa. Ja meille täällä niin valmentautujat tulevat tutustumaan oikeaan kahvilatyöympäristöön ja pääsevät mukaan osallistumaan erilaisiin kahvilan töihin. Esimerkiksi leipomaan makeita ja suolaisia leivonnaisia ja valmistamaan vitriinituotteita ja sitten esille laittamaan kokous- ja tilaustarjoiluja. Täällä meillä asiakaspalvelutyö tulee tutuksi. Tervetuloa meille.